kyllähän se silloin kasatessa jo vähän hirvitti, että mitäköhän tästä tulee. Niin kuin kirvesmiehellä. Tämä on perkele romun tänne pusikko ja kävelin tuommoista. No niin, minä olen pari yötä nukkunut ja nähnyt painajaisia kampiakseleista, niin päätinkin pelata upporikaasta taikka rutiköyhää ja yrittää modata tämän kampuran. Tässä on semmonenkin juttu, että näihin alkaa olla aika vaikea löytää laadukkaita laakereita näihin kampiakseleihin. Ja UK:ssa on yksi firma PJ Engineering, joka väittää, että myyvät laatuosia ja ehkä ihan järkevää hintaankin, mutta se on kuitenkin semmonen juttu, että kun sieltä tilaa kaikki 3 laakeria ja 4 tiivistettä, niin siitä ollaan siellä 330 € huiteilla, mitä se tulee maksamaan. Niin ajattelin nyt sitten kuitenkin niin tehdä semmoisen virityksen, että tähän laitetaan nyt 4 laakeria. Ja nämä laakerit on semmosia, joita saa Suomestakin paljon halvemmalla. Että näitä raskisi sitten vaihtaa vaikka vuosittainkin ehkä jopa. Sitten vaan tulee toimimaan tämä systeemi, niin nyt on tämmönen, tuo akseli on 25 milliä. Ja tässä laakerissa on sisäreikä 32 millimetriä. Niin, tämä tehdään tämmöisellä HG:llä, ei tosin näillä, vähän kapeimmilla. Holokki sovittaa nämä uudet laakerit tähän. Ja tämä on tosiaan 65 milliä, eli se menee tuonne lohkoon suoraan. Niin nyt, jos tämä vaan kasaa tällä lailla, niin labyrinttitiivisteelle jää 2 milliä tilaa. Niin nyt pitää sorvata tuota kaulusta tuonne päin, vaikkapa 3 millimetriä puoleltansa, jolloin taas labyrinttitiivisteelle on 8 millimetriä. Ja nyt minä yritän saada sormiin tämän niin keskelle, tämän palaan limpun, että mä voisin sorvata tuon kauluksen ihan jonkun sataisen pienemmäksi kuin tämä on. Jolloin lukkoliiman kanssa kasatessa, niin tämä kaulus saadaan myös kantaa tuota laakerikuormaa. Semmonen viritys. Tämä nyt on näitä päiviä, että mekaanikko on illalla joko todella onnellinen tai todella masentunut. Saa nähdä miten käy. Niin ja tosiaan kun tämä on jo niin kuin väliä tälle alkuperäiselle laakerille.
Kolohan se siellä. Tässä on nyt vasen ulompi runkolaakeri, johon on tehty kolo tämmöisellä timanttipäisellä, tasapäisellä terällä. Oli tarkoitus testailla noitakin kovametalliporonteria, mutta ne ei ole vieläkään kerännyt saapua. Ja niinhän tässä nyt taas aika loppuu kesken, että hierotella nämä laakerit. Yksi on vielä tekemättä. Sekin hierostat tällä timanttiterällä ja jatkaa eteenpäin ja testailla sitten myöhemmin niitä kovaa metalliteriä ja poranteriä. No niin, kokeillaan tulisiko vielä tämä viimeinen kolo tällä samalla timanttiterällä. Nyt on keskilimppujen kasaamiseen kaikki osat olemassa. Eli nämä muokatut sisemmät limput. Sitten on nämä laakerit, jossa on tuo kohdistintapi kolot porattu. Sitten on tuonne laakerin ja keskitapin väliin nämä holkit lyhennetty. Tässä on semmonen, luulin, että tämä olisi ollut tiukempi tämä tämmönen laakeriholkki tuonne, mutta se ihan käsipelillä mennä tuonne, niin teen semmoisen homman, että kassaan nämä sisäkoolit tästä laakerilta myös tähän tappiin, niin liimaamalla laakerilukitteella kiinni. No. Sitten on tuo labyrintitiiviste. Ja samat palikat tänne toiselle puolelle. Nikkaroin tämmösenkin kampiakselin kasausjikiin. Nämä Suzuki-akselit on ollut aika vaikeita saada tasan 80 asteen vaihe eroon, mutta jospa tämä auttaa sitä varustiinkin siinä. Se on vähän semmonen, vaikka tämä kuin tähtää tässä alussa, mutta sitten kun painaa nämä limput paikalle, niin se kuitenkin tuppaa jotenkin pyörähtämään kummasti. Joo. Jospa se nyt onnistus paremmin. Tässä pitää olla sisälimpuissa nämä kiertokangatapit paikallaan ja sitten näissä sisemmissä limpuissa on 8 mm reiät, luultavasti juurikin tätä varten. Tuo. Jeps. Näyttää siltä, että asetustyökalu toimii kohtuu hyvin ja keskilimput on siinä kasattu. Pikkusen tässä on tämmönen jännä, vähän tahavempi kohta ottaa tuohon labyrinttitiivisteeseen. Mutta mitä enää tätä pyörittelee, niin se alkaa sitä helpottaa. Eiköhän se toimi ihan hyvin. Mitäpä sinä voisi käydä? Niin, sitten pitäisi käydä laittaa veivit paikalle ja ulommat limput paikalle. Tulee nämä samat veivit, mutta ajattelin vaihtaa nuo neulalaakerit nyt samalla. Niin, tulee tämmöistä Silver Gates. Hopeoitu laakeri tällä kertaa. Nämä on jostakin Kakiivasta peräisin kai. Tarvikeosia.
laitan tämän tähän nyt siksi, koska jompikumpi puoli on semmonen, että se tuppa menee pikkusen liian ahtaalle, että tämä ei meinaa mahtua tämä työkalusta tänne väliin. Ja nyt se pitäisi sitten rihtata tuo kampiakseli. Siihen käytetään tämmöstä high-tech-telinettä. Niin, merkataanpa tämä 300 suurin piirtein tuosta. Ja siinä on semmonen 5. Sielläkin on 5. 5 saturasta. Eli tää on tänne päin. VG-linja on näin. Tarkoittaa sitä, että tätä pitäisi kiilalla itse asiassa tästä avata. Tätä limppuja. Noin. Sitä pitäisi pistää kiinni. Yritin ostaa käytetyn kuparivasaran, niin ostinkin tämmösen messinkivasaran. Tämä on varmaan maksanut messinkin aikana. Eikä kun jos tuo ylhäällä, niin tätäkin pitää avata. Siihen tämmönen kiila, tää on vähän huonossa kunnossa, mutta kokeillaanpa vielä, kun tämä onnistus. Oli sillä pieni vaikutus, se korkein paikka tuli nyt tänne näin 100 vuotta myöhemmin. Kyllä se on nyt oluen paikka. Kylläpä ne niihin kakkosiin sitten kuitenkin meni, kun sitä vielä hakata paukutti, niin tehdäänpä tämmönen note to myself, että tää magnetopää meni 200 mitattuna tuosta. Sitten nämä keskilaakerit, tää meni 300, tuo meni 200, melkein 90 astetta noihin kampiin näin. Vähän täällä vetorattaan puoli meni 200 ja mitattuna tuosta tasaisesta kohtiin. Ja korkein kohta oli täälläkin, täällä kammen vastakkaisella puolella. Tämä puoli täällä näin. Eli nämä ulommat laakerit tulee myös näillä länsimaalaisilla teollisuuslaakereilla. Tämä vasen puoli tässä, niin tässä ei oikeastaan mitään kummempaa, että pyörimiseen estävä lukitustappi tulee tuohon. Näin, sille tulee pikku kolo tuohon tiivistepintaan niinku Yamahassa. Ja sitten tämä laakeri sovitetaan tuohon akselin tämmöisellä olkilla. Tiivisteeksi on löytänyt tämmöisen jostakin teollisuuskaupasta, tämä aikaisemmin on jo ostanut ja tämä nyt passaisi tähän näin. Mutta tämä oikea puoli on sitten vähän erilainen tarina, että tässä on tämmönen alkuperäismallinen laakeri. Eli se tulee tuolla C-renkaalla tuonne
tällä tavalla. Niin nyt tämä teollisuuslaakeri niin on sellainen juttu, että eihän se tietenkään ole samassa kohti tuo lukkourapaikka. Niin nyt simmeä täytyy vaan laittaa lisää, niin mä käyn sorvaamassa sinne semmoisen sopiva prikaan kattasimmi levyyn. Sillä tavalla tehdään pari kappaletta tämmöisiä ohjaampia säätölevyjä siihen. Ja nyt sattuu olemaan sillä tavalla, että tämä seuraavaksi tuleva lohki, missä on tiivistepinta, niin tämä on samankokoinen ulkometaltaan mitä tuo laakeri sieltä. Eli tähänkin väliin täytyy nyt laittaa joku prikka. Tuoda noin, että se akseli ei ui tuosta läpi tuonne. Eli tätä täytyy sitten vähän lyhentää, että tämä hammaspyörä saa oikea kohtaan. Tässä nyt kärsii jonkun verran tämä paksuusmitta, jolloin tähän tarvii nyt saada ohjaampi tiiviste laitettua. Tähän tulee nyt sitten ulkohlakasilta pienempi Stefa ja alumiinista tai pommista tähän sitten. Täytyy sorvata semmonen sovite holokki sille. Ja sitten tosiaan nämä noiden lukkotappien paikat tähän tiivistepintaan ja sitten kaikki nämä öljykanavat pitää tältä tukkia sitten pois. Niin yritetäänpä semmoista. Nyt sitten voisi asentaa nämä laakerit. Tähän vasemmalle puolelle tulee tämä alkuperäisiä levyjä vastaava määräntä simmilevyjä. Tässä on muuten tämä Stefan sovitin tähän vaihteiston puolella. Tuohon laakerin päälle seuraavaksi tulee tällainen sovitin, mikä nyt sitten estää tuon kampiakselin sivuuttausliikkeen. Sitten se tulee tänne tämä Stefa-sovittimen sisälle pikkusen. Näin, mutta se mahtuu se 7 milliä paksu Stefa olemaan tällä paikalla. En tiedä, auttaisiko tähän joku semmonen loitsutyyppinen juttu, joku semmonen oikein lauluruno tai joku. Mä sain joskus, kun tilasin Japanista semmosen vähän erikoisemman lehden, sanomalehden, niin mikä tämä on? Kuka tietää? Jos tämä on Japanista ja tämä on japanilainen moottori, niin jos tällä loitsua jotakin tuohon, niin pysyykö tämä sitten paremmin kasassa? Kaikki laakerit on kuitenkin Japanista. クランクシャフトのクリケもう壊れるな。すべてのベアリングよ寿命の限り一つになれ。
Se on totuuden hetki. No niin, seesokka on tullut paikallaan ja ensimmäinen ainakin sattunut ihan justiinsa niinku kirvesmiehellä. Sekin on hyvä. Tuo on hyvä. Se menee paikalle ja menneekö se vielä tuo viimeinkin? Kyllä. Mikä suurenmoinen menestys. Tein tämmösen erikoistyökalun, jolla voi pukkia tuota männärengäsuraa auki, kun tää on pienempi mitä tää uraa, niin ottaa tältä kaveriksi sitten. Lähtee vaikka pienimmästä ensin aukaisemaan, niin pienimmällä. Tuo sahalaita ei nyt liity tähän, se liittyy kitaran kaula luupalan tekemiseen. Tää on ihan selvästi lastuavaa työstöä. Kyllä se on nyt hyvä. Jees. Tämä taistelija se lähtee vielä viimeiseen taistoon.
On tämä jumalata homma. Nyt hajos takarenki, kumi puhkesi. Tässä vähän sattaa vettä ja näin, mutta tuolle sievästi ajettuna niin vaihteet tuntuu toimivan, mutta joku ujelus kuuluu nyt moottorista. Minusta se kuulostaa, että se olisi niinku vaihteiston pyöritetään nopeuden mukaan eikä kampiaksi. On saatana homma. Tässä taas jälleen kerran miettii, että pitäisiköhän vaihtaa harrastuksen. Jos tällä kertaa ei tule kyytiä, niin kyllä jumalata en työnä. Tämä perkele romun tänne pusikko ja kävelen tuon. Takarengas oli. No niin, nyt näyttää kyyti tulee. Nyt ei vielä hajonnut kampiakseli eikä laakerit, vaan meni tämmönen High Performance Racing pinna jälleen kerran poikki. Ja tämä puhkasi sitten sisäkummi, joka tyhjeni aika äkkiä tuolla Kemora ykköskurvissa. Ja oli mennä mettään koko ruustinkin, vaan sai motocrossattua sitten jalkamaassa tämä kuitenkin pystyssä. Ja pitääpä tempaista tämä rengas auki ja katsoa, mulla on tää vakiopinnoja on mukana. Ja jos tuo sisukummi pystyy jotenkin korjaamaan, niin ehkä tällä voi vielä ajaa. Nyt on kumi paikattu ja pinna vaihdettu. Seuraavalle setille testaamaan, mitä sitä hajua seuraavaksi. Onko mitään hyviä arvauksia. Kiitoksia Jussille Kerlokitteen lainasta ja Jormalle sisäkummin paikan lainasta. Hey now, gather round. Here comes the happiest sound in town. Button your jacket, comb your hair, bring that grin and meet us there. Every neighbor knows the sign when the little clock strikes 9. From the kitchen to the hall, everybody hears the call. Come on in, the show's begun. Clap your hands and join the fun. Sing it high, sing it low. This is the place to go. No pinna poikki. Hello, darkness, my old friend. I've come